Äijät, nyt pelataan taas GD:tä. Ja yritän taas läpäistä Electrodynamicsin. Nauttikaa videosta ja tilatkaa kanava, mennään videoon. Oon jankannut tätä nyt joka videostyyliin. Mut mä legit tarvin ideoita, mistä peleistä teen videoita, koska en oikeesti tiedä yhtään puhelinpeliä, paitsi Krihvelit kommentoi yhteen mun videoon. Pari peliä, joten tehkää te samanlain, niin mä saan lisää pelejä. Oikeesti musta tuntuu sitten niin vapaalle, kun mä pääsen tän läpi, koska oon ollut tässä niin kauan jumissa. Nyt vedetään läpi äijät, mä oon niin Sigma, jos mä pääsen. Nyt mä loginnaan, mä en enää kuole. Nyt flexaan, koska oon tässä niin hyvä. Mä sain muuten Clubstepin auki, niin voisin vähän pelaa tätä. En kyllä osaa yhtään